Aukeis nyt. Aukeis jo, pääsis kauppaa. Äkkiä. Aukeis jo, niin pääsis kauppaa. Äkkiä. Äkkiä nytte. Tulee kylmä. Ei tullut hanskoja mukaan eikä pipoa. No niin, kaupassa käyty taas tuhlaamassa viimeisiä rahoja. 36 euroa meni. Anteeksi, 56 euroa meni rahaa. Meni aika tarkalle taas, että riitti rahat. 59 euroa oli tililläni. Summa mutikassa mätin. Ostoskärryy tavaraa, ei sen kummemmin pahemmin laskenut. Ne oli siinä ja siinä, että riitti taas rahat. Tällaisia sämpylöitä oli puoleen hintaan. Sitten vähän kebablastua. Kebablastu äkki pakkasee, ettei ne sula. Täälläkin on vielä jotain. Ja pistetään nää tänne. Niitä ei nyt heti syödä. Toi saa jäätyä tietenkin tuolla. Huh! Hermanmaissa paprikatkin pakkasee. Nää onkin isoja näköjään. 450 grammasia. Tänne noin äkkiä, ettei sula. Sitten vähän nuudelian kanssa vaikka liha pyörykkää. Niitä tuli otettua. Oho, kyllä taas. Tökkii. Kattokaa, tökkii. Liha pyörykkää. Noi täytyy paistaa heti, ettei ne pilaannu. Sitten tollasta leipää oli jo 50. Sitten porvarijuustoa, emmentaalia. Sitten porvarileikettä, vähän keittokinkkua, pouttua, 400 gramman pakettia, ei kestä kauaa. Lisää sikanautaa. Jos tekis taas sitä jauheliha perunasosetta. Sitten vähän salaattia, punajuurisalaatti. Sitten roileri pyörykkää. Ai. Pääsee herkuttelemaan. Yhden melkein kilon pussi. Huh. Porkkanaa. Vielä oli yksi lihapyörykkä. Ja uunilenkki. Ai. Eiköhän näillä taas paskamaha täyty kummasti. Hyvää viikonloppua taas kaikille. Juokaa te sitä kaljanpaskaa. Laslo syö ja lihoo.